Terve! Nyt tultiin taas sitten vaihteeksi ajokoneeseen. Tää on ollut vähän nyt tämmöstä pomppimista tämä viikko. Tämä viikko, että maanantai tiistai meni motolia. Ja keskiviikko oli ajokoneella ja eilisen päivä taas motolia. Nyt sitten taas tämä päivä ajokoneella. Ai, siinä on jäänyt Jorilta tai Leenon latva tekemäti. Ai, se Jori on itse asiassa varmaan kyllä ollut. Jori on vähän semmonen huolimaton poika. Voi. Tää on juu Tuomaksen. Tässä on nyt sit taas IPC. Tässä härpäkkeessä taitaa tää sama kone, millä mä nyt ennenkin oon ajellut. Tässä nyt on taas sit pieni tämmönen opettelu, kun siinä koneessa, mitä mä nyt osa ajoin niitä meidän omia tekemiä puita, niin siinä ei sit taas oo, ja se on muutenkin nosturi tuntuu, että se ei nyt kyllä toimi millään tavalla käteen, mutta kyllä tää nyt, kun tuossa motol sääteli noit, niin tietysti tää nyt on ihan eri systeemi tämä IPC, mutta vähän nyt jos jotain samaa juttua saisi. Mereranta, työmaa melkein, aika räkämäntyy. Räkämäntyy tuntuu olevan, että täältä on nyt mäntytukit jo Tuomas ajanut pois, kun täältä on vissiin vähän. Tartti ajaa sitä sun tätä ekaks pois, että tartti ajaa ekaks 6 tukit ja sit tuli kauhea kiire mäntytukille. Ja vähän semmoista isompi työmaa tää oli, niin vähän semmoista blokkaamista. Rappuset oli saanut jonkun pienen isku, oli jostain kiven päältä tippunut kone ja oli tempassut sit rappusen kulma johonkin kiveen. Se oli sit vähän saanut siipees, niin ne on nyt sit suoristettava. Tai niitä nyt paljon tarvinnut suoristaa, mut vähän kuitenkin. Tuossa yhdet tai työkaveri kanssa höpöteltiin, kun tässä vuosien aikaan tullut semmonen ilmiö vastaan joillakin kuskeille. Ne aloittaa jostain syystä etukulmasta ajamaan työmaansa. Ne ajaa niinku aina poispäin varastossa, kun ne tekee kuorman. Ja sitä mietittiin, että minkä ihmeen takia. Ei niinku. Se tarttis on niinku ensimmäinen asia, mikä koulusta otaa päähän, et aina viimeisimmästä peräkulmasta aloitettaisiin. Tietysti ne on poikkeuksia, että jonkun asian takia joutuu tekemään toisin, mutta pääsääntöisesti niin se tarttis olla aina perältä varastolta. Ja niitä on nyt tässä kyllä tullut vastaan kyllä yllättävän paljon vuosien aikana. Ja no, pääsääntöisesti, no ei ne nyt aina nuori kuskia jo, joku on takonut sit päähän, että se tällä ei mene, niin sit sitä ei enää muutella. Et se on vähän, vanhassa paikassa olisi varmaan melkein hirtetty elämä, jos olisi sillä lailla. Satana, kun tää on niin. On niin eri pituisia nää mäntykuidot. Olisikohan nää kyllä tukke. Siellä on yksi tukki.
Joo. Mut joo, sellainen... Se, mikä niinku itse juu ihmetyttää, niin on se, minkä takia. Et koittakaa takoa niille koululaisille, että saatana siitä etukulmasta jaet. Tuomas on oikein ajanut, kun täällä on tukkeja, vai kuinka paljon vielä ajamat jumalista. Taas katsottu tintiseikkailu. Yhtään keskitytty siihen ajamiseen. Eilen itse kun oli töissä Suomen pelituli, niin kyllä se siellä taustalla pauhas menemään. Kyllä se nyt muutama tiukempi paikka kuin oli, niin kyllä siinä vähän konehimmailija. Ei se nyt niin vakavaa. Varmaan nyt monessa paikassa tulisi lopputilitteisiin. Mutta onneksi, jos nyt sattuu niin hyvä tuuri käymään, että Suomi kultapeleihin pääsee, niin onneksi se on sunnuntain se peli, muuten olisi, jos se olisi keskellä viikkoa, niin olisi aika monta pekkaspäivää. Voi olla, että se on maanantaikin Pekkan äkkiä. Tai eihän mulla ole. Tietystikään. Aika pieni puistosta, tai pieni puuta, pientä puuta ollut tää mettä. Ainakin tämä, tai sitten on ollut helvetin iso, ollut sitten tuo, tietysti kun tukit on jo ajettu pois, niin vaikea sanoa. Tarvii vähän säätää tuota. Tai semmonen, ketä nyt valla ajaa IPC kanssa, niin lähettäkää ihan piruttas valokuva, millaiset IPC-säädöt teillä on niissä. Ihan niinku mielenkiinnosta, että kokeile jotain toisia säätöjä, kun millään jaksa ruveta kokeilemaan yhden päivän takia tuossa. Tällä koneen mitään miljoonaa eri säätöä. Jos ylipäänsä joku semmonen kattoo, ketä liipeä siellä ajaa. Lainkaan. Mä lautan tuo uliseen tuo hyti vakautuksen sylinterit. Kauhee uli. Se on ollut tasakoneessa aina. Mä en tiedä millainen tasakoneessa voi olla. Siinä tuli vähän maatakin. Millainen voi tasakoneessa ulista niin jumalattoman paljon. Tasakoneessa ei oo kyllä toi, tai tasakoneessa, mutta tässä työmaassa ei oo. Ei oo kyllä ajomatkaa tässä varastoa tuossa 20 metrin päässä. Mennään nyt takas Tolluralle. Siinä tuossa nyt näytä olevan koivu.
Jori ja Leena puinu miten sattuu. Ei vaan kyllä. Kyllä tytöt on hyvin puinu. Tää ei anteeksi, ei saa tytöt. Naiset. Sori Jori. Ei ollut tarkoitus, tuli vahingossa. Siihen motoon kun tuli ne nelipistevyöt. Nelipistevyöt nyt tota... Oikeastaan mä käytin varmaan aluksi ihan muutama kerran, kun siinä on kauhea. Ollaan tuurikaveri se kanssa, vittu on tämmönen luikku nyt toi. Ollaan sen verran paljon eri kokoisia, että siinä on kauhea saatana säätely. Tai se oli joku pikasäädöt niin, että se olisi pikkasen nopeampaa ja vaivattomampaa. En oo sitten käyttänyt sitä normi turvavyötä. Käyköhän saatana tuokin möttiä ennen tuossa ikkunassa. Tuntuu, että tässä vuosien aikaan, kun tässä nyt on... Tässä nyt on suurimman osa elämästä näitä hökötyksiä ajellut, niin tuntuu, että noita ötököitä on tullut niin, kuin niin ihmeellisiä, mitä ei silloin kun näitä hommia vähän aloitteli, niin tuntuu, että ei silloin ollut kyllä tämmöisiä möttiäisiä, mitä nykyään niin kuin täällä näkyy. Et en tiedä, eikö niitä vaan noterannut silloin samalla mitä nyt, mutta nyt ainakin tuntuu olevan ihan omiksi tarpeiksi. Ei ne sinänsä nyt haittaa, mutta ne varsinkin nyt jos joutuu remontteja tekemään. Sitten on hytti tää, kun pitäis vähän aikaa ovea auki. Kun sitä ovea pidetään auki, niin se on sitten taas... Mehän emme polta tupakkaa hytissä, emmehän. Tässäkin aukee koko saatana puolen seinään. Se nyt on sama. Se ja sama sit. Polttaako vai ei? Toinen haistaa, että haisee tupakka, jos ei polta. Voi vitsi. Niin, kauheat. Ei se varmaan kiva, jos ei toinen polta, niin mihinkään tuhkiksen haju mennään, on se nyt tietysti selvä. Tuossa oli noin mäntytukit. Ehkä. Ellei Jori ole taas tehnyt sit huonoa mäntytukkia, sit se on nostanut sen takaisin. Tai mäntypuitu. Se on kans semmonen soheltaja. Ja luvia hirmu. Aika lenko on kyllä ollut. Tämä leikko. Sanotaan, että vaikka olisi heikompi tukilaatukin, niin ei se olisi kyllä tässä leimikossa varmaan paljon auttaa. Möttiä ne muualla siitä.
istuskelemaan. Se on syksyaikan hieno, kun ei kaksi emännää sanoi, että oli se 4-5 hirvikärpästä kaivoi äsken hiuksista pois. Yleensä sanoi, että jos on yksikin hirvikärpäinen, kun tuu kotiin, niin saat mennä suihkuun ja harjaa hiukses ja nukkumaan sohvalta ja jotain muut vastaavaa. Semmoisen 4-5 hirvikärpästä siihen, sen peitolla asettelee, tai peitolla kun tyhnyllä kun asettelee oikein mukavasti, niin voi olla, että siinä voi olla mustat silmät aamu, kun se huomaa, että silloin pää täy hirvikärpäsi. Voi sen äkkiä leikata. Tää on niin lyhyt ajomatka, otetaan tosta nyt kuusi kuitu seuraavaksi kyytiin, niin tuli. Sitten ihan niin lyhyt video, että kyllä tuo kuusi tuppuu siihen, kun tää on sitä lisää. Aika lämmin on. Tai no ei täällä koneessa nyt ei oo lämmin, tuolla ulkona. Ulkona varmaan alkaa sitä 30 astetta huitelee. Nyt kun mä sanoin, että ei varastolta metsäänpäin tehdä kuormaa ikinä, niin nyt kun mä teen itse, niin se nyt on ainoastaan sen takia, että mä pääsen kiertämään kyllä koko sillä ajettua, siitä ei ole mitään haittaa. En tiedä ymmärsittekö, mutta pian näette. Tässä tuo ottaa purkumoodi pois päältä. Toimisi vähän paremmin toi. Sielläkin on joku näreen, ne tuli kyytiin. Antti hoitaa sit pois, kun tulee puualtua taas hakemaan. Älä koskaan turhaan lausu herrasi sinun, mikä se oli. Turhaan lausu jotain ukkelinimmeä se oli. Eipä tuo haittaa, kun erosio kirkosta aika päivistä. Et mennään sitten helveti tuliin. Lähdöaika koittuu. Todennäköisesti siinä tuliin joudutaan vaikka olis kui harras. Jesusteli. Ja millain suviseurat nyt mahtaa, että tuo nyt ei saa kokoontua lainkaan. Syntyvyys vähenee, kun ei päästä kuksauttelee kaikki samoissa paikoissa. Ei vaan, se oli vaan läpätiedossa. Tästä tulee kyllä sen verran paljon, että osa on sittenkin pitänyt kiertää tuolta. Toista kautta. Ei olisi tarvinnut. Mitäs kun mun nyt edes sillä lailla, että mä en meikkää tuolta. Tätä on nyt meinaa niin paljon tätä kuusi kuitua täällä. Tästä tulee niin nopeasti, niin tää kuorma täyttää. En mä ehdi koko lenkki ajamaan. Tai ehdi, kun tulee kuorma täyttää.
upotin koneenkin jo, tai no sen oli viikko sit perjantai. Sen tai sen uuden moto. Moton ehdein upottamaan jo ja. Ja en tiedä pitäisikö käydä sukelluskurssin. Siinä on kaksi lahoa, poimitaan ne sitten kuormapurusta pois. Tästä pääsis nopeasti merenrantaa uimaan. Ei tästä ihan taida. Tästä kuviosta ei taida näkyä toi merenranta. Tai no kyllä tässä varmaan tää aika menee näköjään aika pitkään tuota tietä pitkin. Varmaan jostain se sieltä pääsis hyvin uimaan. Mut mehän ei työajalla uida. No, mä nyt menisin vaikka olisi mahdollisuus. Perse vilkkuu ja painaa se leikkii Saimaan norppaa sun keltalle. Tosi yks tuttu kysyy, että vaan Nakkilasta kotosin, niin eli oikeastaan en mistään kotosin. Niin. En tiedä, ootteko kuullut biisi. Se vähän Nakkilassa. Niin jos tiedätte kyseisen kappaleen, niin jos se, en tiedä biisin todenperäisyyttä, mutta jos se pitää paikkaa, niin välttämättä en olis halunnut ehkä olla se kalakauppias. Tai no ehkä se kalakauppias, mutta no en ehkä sekään, jos silloin sattunut olemaan emäntä. No, jos tiedätte biisin, niin ymmärrätte varmaan siinä mennään. Jos on sattunut emäntä olemaan, niin siinä on voinut... Siinä on voinut olla vähän miettimistä, kun on ruvennut kuuntelemaan, että hetkonen, me ollaan ainoa kalakauppias täällä. Ja nyt joku akka laulaa, että se on käynyt tekemässä jotain hänen ukkelinaan. Siinä on voinut olla vähän... Tää on vähän tasaisempaa maastoa, mitä oli siellä, missä sillä toisella ajokoneella oli. Oi Jeesus, on. No itse asiassa tohon tarvii, tohon Jeesus-asiaan. Siitä tuli viesti ja täällä ei saa halventavas mielessä puhuu siitä, mutta se, sori, se tulee jollain tavalla ihan, on sekin parempi kuin kirosana, vaikka niitäkin tulee nyt vähän tietysti liikaa, mutta joo, sori, mä koitan olla sitä saatanan vastapuolen kätyriä kauheasti pilkkaa. Facebookista podcastia taas pois. Sinne ilmeisesti kauheessa. Sinne ei tykkää ilmeisesti tosta Hitleristä. Jostain kumman syystä, mutta viattoma valokuva laitoi ja tuli taas 4 päivän pänni, ei pääs lainkaan kommentoimaan. Ehkä parempi sillä. Thank you.
voimaa saisi olla kyllä surkeasti enemmän näissä jontikan nostureissa. Kyllä on liian vähän voimaa. Liian vähän voimaa ja mä siitä haralalla, no siis nyt on varmaan mitään merkitystä mitä siellä sanoo, mutta sen tarvitsisi sanoa johonkin. Johonkin vähän kehitystä vasta johonkin hommiin, että tuo lisää voimaa näihin romuihin, että se on ihan turhaa, onko 15-10 tai 19-10, jos ei niin se ole saatana voimaa, että jaksat nostaa täyden kourallisen puitsin. Se on juu. Yksi huono puoli, pakkes, mitä siellä on meuttua, että saatana. Ei oo voimaa. Mut se on kyllä tossa. Yhdyn hänen kantaansa täysin. Tiedän, näyttää ajo vähän räpeltämiseltä. Sitä se on kaikki meikäläisen kanssa. Jos ette usko, niin kysykää emäntä. Se tietää. Se on kun motokuski laitetaan, no en mä nyt tiedä onko motokuski vai mikä heittokuski mä sit olemus. Silloin tällöin ajelee kaikki härpäkkeet. Se näyttää sit vähän siltä kun ei olisi koskaan mitään tehnyt. Todennäköisesti tässä nyt tulee näitä ajokonevideoita nyt tässä kesäaikana ehkä vähän enemmänkin. Se vakke kaitsu perkele meni niitä risuja ajamaan, niin meni vähän koko ajan laahaa toi ajo perästä. Ajo perässä, että katsotaan millain pomo saa niitä sumplit. Tuurikaveri ei ole tarkoitus pitää kauhean pitkää kesälomaa. Ja sitten jos ajokonekuski pitää kuitenkin täydet kesälomat, niin se on vähän sitten semmonen, että todennäköisesti tarvii vähän sitten käydä tuurailemaan siellä sun täällä. Siellä sun täällä sitten ajokoneille, mut ei ihan. Sanotaan, mielellään nyt näyttää välilajille. Jos on tämmöset maat. Taas se Jori on puiku näitä. Ai. Siinä on varmaan. Se on uudella koneella päästänyt menemään. Ei se oo ehtinyt kattelee lainkaan kun se syöttää niin jumalattoma lujaa. Tarvii käydä lisäämään sit tuonne huutoa 9% enää. Ehkä olisi tarvinnut käydä jo äskeisellä kuormaa, mutta kyllä se nyt tämän kuorman yli kestää. Jos se ei kestä, niin tarvii olla kantomieheksi. Sen verran vähän, niin toi 6 kuitua kyllä tässä aika hyvin tää lenkki pääsee kiertämään.
vaikka tulot me aloiteltiinkin varaston vierestä. Mä en huomannut kattoo, missä siellä on kuusi kuitu kasa. Ottaa oikeesti korviin. Korviin tuo ulina. Korona-jutut tosta höllentyy, et onko se ensi syksy taas sitten samaa koronapelleilyä vai alkaakohan ne rokotteet oikeesti tehoamaan. Kai sitä siinä on, kuormas. Muuta kuin varastoon päin. Joo, tää oli nyt tämmönen video. Video ja katsellaan taas, tuleeko seuraavaksi moto vai ajokone. Jatketaan.